Jallis Harkimo, SDP kannattaa neljän työpäivän viikkoa viiden päivän palkalla. Miltä maistuu idea? No se on ihan lapsellista puhua semmoisesta. Meillä on työvoimapula tällä hetkellä ja me tarvitaan lisää työntekijöitä. Jos me yhtäkkiä ruvettaisiin neljän päivän työviikkoon, niin meiltähän loppuisi työvoima. Ja sitä paitsi tämä nostaisi 20% työnantajan maksuja, koska eihän, tämähän on ihan mielikuvien myymistä. Tässä myydään hyviä mielikuvia äänestäjille semmoisesta asiasta, joka on täysin mahdotonta. Mitäs Matias Mäkynen on mieltä? Onko täysin mahdotonta? Tässä on 100 vuotta nyt Suomessa lyhennetty työaikaa. 8 tunnin työpäivästä sanottiin ihan samaa. Täysin mahdotonta, ei aivan liian kallista. Joo, mutta miten sä kerron? Anna mä nyt sanon. Tässä on nyt eri puolilla Eurooppaa, nyt viimeisimpänä Britanniassa kokeiltu näitä ainoa asioita. Ainoa paikka, jos on kokeiltu. Sitten on kokeillaan Saksassa. Jenkeissä on kokeiltu, ei ole toinen. Anna, mä kysyn selittää idea. Sitä on kokeiltu useissa maissa, Suomessakin 90-luvulla, esimerkiksi teollisuudessa. Ja tulos on ollut monessa yrityksessä se, että tuottavuus nousee enemmän kuin mitä se työaika lyhenee. Eli tämä on työnantajillekin ollut kannattavaa. Totta kai. Britannian tapauksessa yli 90% joo, se nousi siksi, jatkaa. Se nousi siksi, että ne vähensi väliaikoja ja ne tiesi, että niitä tutkitaan, joo. Niin totta kai ne nosti sitä. Mutta tuottavuus on yksi asia. Miten lastentarhaopettajat? Kerro mulle, tekeekö ne sitten, niin kuka sen tekee sen työn? Kuka tekee sairaanhoitajien työn? Se pitää jokaisessa ammatissa. Kuka tekee sairaanhoitajien työt, kun niitä on nytkin liian vähemmän? No niin. Jokaisessa ammatissa se pitää totta kai miettiä, että onko se lyhyempi työaika järkevää tehdä niin, että on vapaa-päivä enemmän vai onko yksi työpäivä lyhyempi. Ruotsissa on kokeiltu sote-alalla lyhentää työpäivää ja sillä saatiin hoitajat jaksamaan työssä enemmän. Työhoukuttelevuus parani, eli kun sä puhut tästä työvoimapulasta, niin se, että työolosuhteet paranee, itse asiassa saa ihmiset pysymään sillä alalla, saa jaksamaan työssä paljon pidempään. Kuka tämä maksaa? Nimenomaan yhteiskunta kuka hyötyy maksaa? Siitä. Yhteiskunta hyötyy eihän siitä. Eihän ne hyödy siitä, kun sä tarvit sille sote-alalle, sä tarvit Jallis. Sille niin. Viidennelle päivälle. Okay. Mutta tämä on hyvä kysymys. Kuka maksaa? Tarkoitus on se, että yhteiskunta säästää tässä. Kun meillä tällä hetkellä joka neljäs nuori ja tosi moni työntekijä muutenkin on työuupumuksen takia joko joutuu vähentämään työntekoa ei nyt, tai sitten jopa jää työkyvyttömyyseläkkeelle. Tämä on meidän, työkyvyttömyyseläkkeiden suurin syy. Te teette hoitajamitoituksia, pitäisi kyllä. olla lisää hoitajia. Kyllä. Sitten, nyt te vähentäisitte yhden päivän hoitajien työstä ja väitätte, että se olisi tehokkaampaa. Vastaatko tähän, että miten esimerkiksi nyt tuli juuri Kevan tutkimus. Pääkaupungissa on 6000 liian vähän hoitajaa, valtakunnallisesti 16 000 suurin piirtein. Miten te hoitasitte sen ongelman, jos te vähentäisitte sieltä vielä työaikaa? Me ei ole ensisijaisesti esitetty tätä, että julkisella sektorilla tämmöisissä ihmisten kanssa tehtävissä palveluissa no niin tämä pitäisi aloittaa. Tämä pitäisi aloittaa esimerkiksi teollisuudessa, tuotannollisessa työssä, jossa joudutaan esimerkiksi 90-luvulla, kun tehtiin tämä kokeilu omassa kotikaupungissa Vaasassa, yksi yritys kokeili siirtyä 8 tunnin työpäivästä 6+6 tunnin työvuoroihin. Eli koneiden juoksuaikaa lisättiin. 90. Tuottavuus nousi. Tämä on vain teollisuudessa. Joo, mutta meillä tänä päivänä yhä suurempi osa työpaikoista on sellaista työtä, jota tehdään koneen ääressä, jota tehdään aivoilla. Silloin ihmisen tuottavuus voi nousta itse asiassa aika paljonkin. Eli käytännössä tämä idea, mitä te haluatte eteenpäin viedä, ei koske julkista sektoria, vaan yksityistä sektoria. Se voi koskea myös julkista sektoria. Että se voi jakaa yhteiskuntaa sille, että sä teet 4 päivää ja sä et tee 4 päivää. Eri aloilla, erilaisia työaikoja, meillä on erilaisia työehtoja. Sä tiedät itsekin, että toi ei toimi. Sä myyt mielikuvia vaan nyt, että sä saisit lisää äänestä. Ei tuo mitään realismia. Jallis Harkimo, jos on mahdollista, että tuottavuus kasvaa, niin eikö siinä tapauksessa voi lyhentää työaikaa? Joo, mutta tuottavuus ei kasva. Silloin kun puhutaan 90-luvulla, niin silloin tehtiin paljon enemmän. Nyt tehtaissa ne on automatisoitu ja ei siellä pysty, että sä pysty siellä sitä tehokkuutta lisäämään mitenkään. Tämä on ihan toiveajattelu tämmöinen. Se on jossain tehty yksi kokeilu Britanniassa ja sillä tavalla yritti saada. Jenkeissä on tehty semmoinen kokeilu ja ekaksi se lisääntyi se tehokkuus, mutta sitten kun se alkoi vakiintua, niin se meni siihen samaan taas. Ei tämä lisää sitä työnteon tehokkuutta ollenkaan. No onko jossakin maassa tehty muita näiden kokeilujen lisäksi pidemmälle meneviä, koko yhteiskuntaa läpivieviä kokeiluja? Ei ole. Että olisi 4 tunnin niin. työviikko. Ei ole tällaista. Tämä Britannia on yksi laajimmista. Mutta Suomesta voitaisiin tehdä tämmöinen sosiaalidemokraattinen onnella, että kaikki tekisi 4 päivää. Mehän ollaan esitetty kokeilua. Mehän ollaan esitetty, että Suomessakin pitäisi nyt uusia. Missä se pitäisi 90-luvulla kokeilla?
90-luvulla on Suomessa viimeksi kokeiltu. Sen jälkeen työelämä on muuttunut aika paljon. Sano joku paikka, missä se kokeiltaisiin. Meidän kannattaisi ottaa siihen mahdollisimman laajasti eri toimialoilta, niin palveluista, teollisuudesta, mut myöskin sote-sektorilta esimerkiksi kannattaisi kokeilla. Kuka maksaa kaikki nämä päivät, jotka jää tekemättä? Ei se tehokkuus lisäänny ja niin, että sä pystyt yhtäkkiä sen viidennen päivän korjaamaan. Mä ymmärtäisin, jos meillä jos sanot mun kerran vastataan, niin mä voin jatkaa tästä. Meillä on työvoimapula. Millä sä nyt ratkaisit tämän yhtälön? Ajatus on se, että koko yhteiskunnassa näitä sairauspoissaolot vähenee, meidän sairauspäivärahat vähenee, meidän hoidon kustannukset vähenee. Yrityksethän ei näitä maksa, vaan yhteiskunta on se, joka tästä hyötyy. Me niin kuin veronmaksajat ja valtio. Silloin olisi tapa, jolla yritykselle tämä voitaisiin hyödyttää, on sairausvakuutus, esimerkiksi sairausvakuutusmaksujen vakuutusmaksujen alentaminen. Okei, tämä on teidän niin kuin illuusio tai fantasia, mitä tai toive, sanotaan toive, ei oteta enempää kantaa. Mutta esimerkiksi, jos mennään konkretiaan, niin esimerkiksi ekonomistit sanoo, että jos lähdettäisiin lyhentämään työaikaa, niin tarvittaisiin myös sitä työvoiman tarjontaa, mitä huomattavasti lisätä markkinoille, eli enemmän maahanmuuttoa, työttömyysturvan radikaalia heikentämistä tai eläkeiän radikaalia nostamista. Mm-hmm. Onko SDP valmis sitten näihin työvoiman tarjontaa lisääviin toimiin? Tuosta listasta puuttuu esimerkiksi osatyökykyisten työllistäminen. Kun meillä on osatyökykyisiä ihmisiä, jos meillä on joustavampi työaika, niin silloin paljon enemmän. Osatyökykyiset olisivat töissä perjantaisin. Ei vaan he pystyisi tekemään sitä lyhyempää työaikaa, sieltä lisääntyisi työvoiman tarjonta myös. Mitä Harkimo näistä mieleen? No ihan minimaalisia. No otetaan vain esimerkkinä, myydään mielikuvia ihmisille ja myydään tätä ennen vaaleja, jotta saataisiin enemmän äänestäjiä. Teidän ei tarvitse tehdä kuin neljä päivää, kun te äänestätte SDP:tä. Ei tota pysty käytännössä toteuttaa. Kun on työvoimapula, niin toi on täysin mahdoton toteuttaa. Hei, kun on työvoimapula, niin pitää miettiä, miten ihmiset saadaan jaksamaan töissä pidempään, miten saadaan ihmiset pidettyä esimerkiksi sote-alalla pidempään. Mutta jonkun se työ pitää tehdä. Nimenomaan, miten saadaan ihmiset pysymään. Miten linja-auto kuski, ajaako se kovempaa sitä linja-autoa niin, että se pääsee perille nopeammin? Mä pystyn myös keksimään erilaisia aloja, joissa tämä ei tapahdu näin mekaanisesti. Mutta ei se nyt se pointti. Tähän lopuksi vielä Matias Mäkynen, kerro, millä konkreettisesti nyt, jos te haluatte tämän kokeilun, niin missä se kokeilu ensi vaalikaudella aloitettaisiin? Me halutaan, että tämmöinen kokeilu valmistellaan tutkijoiden kanssa, niin että meillä on aito koeasetelma, että me nähdään, että mitkä ne vaikutukset oikeasti on. Koska näitä tehtyjä kokeiluja... Mutta sä sanoit, että sä tiedät jo ne vaikutukset, siksi sä haluat näitä tehdä. Kokeiluja on kritisoitu, mitä muissa maissa on tehty, niitä voi ihan hyvin kritisoida. Niin. Suomessa me ollaan nyt tehty esimerkiksi perustulokokeilu, Sipilän hallitus teki nyt ollaan tehty ensimmäisen työntekijän palkkaamisen tuen kokeilu. Näitä kokeiluja on Suomessa tehty nyt viime vuosina useita, kaksivuotisen esiopetuksen. Eli missä aloitettaisiin kokeilu? Niin Suomessa tämä pitää valmistella tutkijoiden kanssa niin, että me saadaan selkeä koeasetelma, meillä saadaan kunnolla eri aloilta yrityksiä siihen mukaan. Okei, selvä. Ei meillä ole mitään valmista mallia, eikä hyvä. Poliitikkojen pidä hyvä. Määrin. Hyvä, yes. Mennään eteenpäin. Esitän teille muutaman lyhyen väittämän ja pyydän teitä vastaamaan niihin lyhyesti kyllä tai ei. Ei mitään pitkiä selostuksia. Okay. Ansiosidonnaisen työttömyysturvan tulisi kuulua kaikille. Kyllä. Joo, kyllä, nykyisen kassajärjestelmän puitteissa. Ansiosidonnaista työttömyysturvaa pitäisi porrastaa ja lyhentää sen kokonaiskestoa reilusti nykyisestä 400 päivästä. Kyllä. Ei. Pitäisikö naljailu SDP:lle lopettaa nelipäiväisen työviikon vaatimisesta? Ei. Totta kai. Työmarkkinoita pitää uudistaa ensi vaalikaudella, vaikka työmarkkinajärjestöt, siis lähinnä AY-liike, vastustaisivat uudistuksia. Joo, totta kai sitä pitää uudistaa, se on ihan selvä. Selvä. Kyllä pitää uudistaa, vaikka EK vastustaisi erilaisten uusien työntekijöiden hyvinvointia parantaa. Entä se SAK ja Teollisuusliitto? No tarvitaan se semmoisetkin, mutta ei mitään typeriä uudistuksia kannata. Mm. No tästä hyvin käy ilmi se, että tietysti niin kuin, eikä tämä ole mikään yllätys kenellekään, että sinä olet valmis koviin työllisyystoimiin ja sinä tietysti demareitten edustajana et. Niin mitä mieltä olet SDP:n valmiudesta näihin koviin työllisyystoimiin, esimerkiksi ansiosidonnaiseen radikaaliin leikkaamiseen? No SDP:hän ei suostu mihinkään semmoiseen työllisyystoimiin, jolla on jotain vaikuttavuutta. SDP:stähän on tullut vasemmistopua. Se on enemmän vasemmalla nyt kuin se on koskaan ollut. Ja SAK:han istuu noissa päättävissä elimissä ja Marinhan sanoi itsekin. Pääministeri sanoi, että me ei suostuta semmoisiin, joita SAK ei hyväksy. Eli ne on täysin ammattiyhdistysliikkeen talotusnuorissa. Miten Matias vastaa tähän syytökseen? Näinhän pääministeri sanoi.
Suomessa on ennätyskorkea työllisyys tänä päivänä. Me ollaan no tehty tällä kaudella tällä enemmän, me ollaan laskennallisia työllisyystoimia tehty enemmän kuin esimerkiksi Sipilän hallituksessa. Suomen työllisyyden isoin ongelma on se, että meillä ei ole riittävästi koulutettua työvoimaa eri aloilla. Ja me ollaan lisätty koulutusta ja sitä pitää lisätä edelleen. Kyllä, mutta tässä puhuttiin näistä niin sanotusta kovista työllisyydestä. No, tehän teitte toki eläkeputken leikkaaminen. Tämä voidaan laskea siihen, mutta esimerkiksi ansiosidonnaisen eurostaminen muistaakseni jäi varjoviisikon pöydälle ja niin poispäin. Eli siis pointti on kuitenkin, että teillä ei ole varsinaisesti valmiutta näihin NS-koviin toimiin. Niin, me ei nähdä, että esimerkiksi ansiosidonnaisen lyhentäminen on niin mikä vaikuttava. Mikä se teidän toimi on, millä No saanko vielä kysyä ennen kuin Jallis pääsee vauhtiin, niin että millä te lisäätte sitä työvoiman tarjontaa sitten? Isoin syy ihmisten työttömyyden pitkittymiselle on terveydentila, joten pitää parantaa ihmisten terveyttä, pitää satsata sote-palveluihin ja kuntoutukseen. Ei ihmiset sillä, että niiltä ottaa toimeentulon pois, tuu terveemmiksi. No, millä te satsaatte sote-palveluihin, kun te olette tehnyt semmoisen pommin sinne, että teknisissä kehyksissä valtiovarainministeriössä tarvitaan 3,5 miljardia lisää rahaa ensi vuodelle, pelkästään sote-palveluihin. Mutta entäs nämä työllisyystoimet? Käsitellään työllisyystoimet. No työllisyystoimet, niin. Ei ole mitään mahdollisuutta. Meidän pitää tehdä semmoisia työllisyystoimia, että kannustinloukut pitää purkaa ja ihmiset pitää saada töihin. Ei tässä ole mitään. Nämä kevyet työllisyystoimet, missä SDP puhuu, ei ne auta. Ne on laskennallisia ja niistä puhut. Ne vaikutukset tulee olemaan monen vuoden kuluttua. Nämä, tulokset on nyt, aika kovia. Nämä on Sipilän hallituksen aikana tekimiin, jotka vaikuttaa nyt. Teidenhän vaikuttamiset, te olette itse sanoneet, että ne tulee vaikuttaa 10 vuosien kuluttua. Niin nyt te puhutte, että ne on vaikuttanut yhtäkkiä nyt jo, vaikka ne ei. Kaikista eniten nyt tähän työllisyystilanteeseen. Tähän työllisyystilanteeseen vaikuttaa kaikista eniten se finanssipolitiikka, mitä on nyt joo, tehty pandemian tehty 20 aikana. Okay. No hyvä. Tämä tuo selvä. Sinä haluat raippaa ja sinä porkkanaa. Ja tällä molempia. Okei, tällä mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin vähän niin kuin keskusta lumihangessa. Se on kuulemma keskustan vaalislogani. Niin lähdetään taas näillä nopeilla väittämillä. Ensi hallituskaudella säästöä tulee hakea sosiaaliturvasta, kyllä vai ei? Ei. Kyllä. Koulutusmenoista? Ei, missään tapauksessa. Ei. Hyvinvointialueiden rahoituksesta? Ei. Ei. Yritystuista? Kyllä. Siellä on joitain yritystukia, joita voi karsia. Okei. No te varmaan itsekin huomaatte, kun te ammattipolitiikkoina sanotte, mistä kaikesta ei voida leikata. Ja nämä usein koskee just näitä valtion suurimpia menoeriä. Mm. Niin siitä päästään tähän seuraavaan niin kuin aiheeseen. Sinun puolueesi Jallis Harkimo esittää 3 miljardin euron säästöjä heti ensimmäiselle vuodelle, eikö näin ole? Joo. Niin onko tämä uskottavaa? Mitä sanoo Matias Mäkynen? Kyllähän yhdelle vuodelle voi säästöjä linjata ihan niin monta miljardia kuin haluaa. Se, että onko se kestävää tai johtaako se kestävää julkisen talouden tasapainottamiseen, niin en usko. No mistä, jos sinun pitäisi leikata 3 miljardia yhden vuoden aikana, niin voiko sitä tehdä puuttumatta näihin isoihin menoeriin, mitä meillä on? En usko. No mihin menoeriin näistä isoista? Silloin pitää tietysti puuttua myös sosiaaliturvaan. Meidän 3 miljardin leikkaukset, niin siinä on vuokratuki ainoa, mihin siinä on puututtu näistä isoista. 3 miljardia asumistuesta? Ei 3 miljardia. Mutta esimerkiksi valtiovarainministeri. Siinä on, se on ainoa, mihin on puututtu. Kaikki muut on semmoisia, jotka ei ole näitä isoja. Ne varmaan molemmat herrat olette lukeneet valtiovarainministeriön paperit. He sanovat, että on vaikea tehdä tämän luokan sopeuttamista. Kyllä. Totta kai ilman veronkorotuksia ja ilman leikkauksia. Ja leikkauksia on vaikea tehdä puuttumatta indeksikorotuksiin, mikä tarkoittaa sosiaaliturvan heikentämistä. Kyllä. Ja te olette valmiita siihen. Indeksikorotuksia pitää ensi maanantain tulee varmaan valtiovarainministeriön tämmöinen esitys, missä 6 miljardia pitäisi leikata vuosittain. Ja sen tietää Mäkynenkin. Sitä ei ole julkia. Ei, 6 miljardia vuosittain tulee, koska se ei enää riitä. Meillä tulee ensi vuonna, jos meillä on tänä vuonna 12 miljardia, meillä tulee 3 miljardia lisää sote-menoja. Indeksikorotuksia tulee 1,5 miljardia. Meillä tulee 5 miljardia lisää tämän 10-12 miljardin päälle, mitä tänä vuonna on. Niin millä me selvitään tässä teidän niin kuin mielikuvilla, mitä te myytte, että ei tarvitse leikata jostain tilavuokrista, joka on ihan hömpänpömpää, josta pystytään leikkaamaan 500 miljoonaa. Ja sitten talouskasvusta te puhutte. Ollaan menossa taantumaa. Ja teidän mielestäni 2% talouskasvu on se, millä tämä velkaantuminen taittuu. Mutta kun ollaan menossa taantumaan, niin millä te voitte myydä ihmisille semmoista, että ei tarvitse leikata? Annetaan Jallis nyt, Matiaksen maksaa. Millä te myytte tämän ihmisille? Joo, mä jätän
kaiken nytin vaihtoehdon arvioimisen katsojille. Jallis puhuu paljon demareista, mutta jos puhutaan, mäkin puhun demareista, niin millä Suomi maksoi velkojaan 90-luvun laman jälkeen, 2000-luvun alussa, talouskasvulla sillä, että Nokia veti? Meidän pitää saada uusia yrityksiä, ja sen takia säkin olet mukana siinä meidän TKI-lupauksessa, että kaikki, jossa kaikki puolueet on. Että meidän pitää satsata TKI:hin, jotta meille syntyy uusia tuottavampia yrityksiä ja työpaikkoja. Se on kaikista tärkein asia, että meillä voi talous olla missään vaiheessa tasapainossa. Jos me ruvetaan leikkaamaan 6 miljardia vuodessa, mitä nyt tässä esität, niin silloin meidän talouskasvu aivan varmasti heikkenee siitä 1,5%:stä, jotta Suomen Pankki ja VM nyt esittää. Mä puhun VM:stä. Oli se sitten 3 miljardia vuodessa, niin siltikin sen vaikutukset myös talouskasvuun tulee olemaan vaikuttavia. Se tulee myös heikentämään meidän palveluita, sanoit sitä tai et. No, mutta kerro vielä nyt yksinkertaisesti parkanolaiselle, niin kuin meikäläiselle, että kun te ette ole kuitenkaan valmis aika koviin työllisyystoimiin, niin mitä kautta te haette nyt sen työllisyyskasvun, millä te rahoitatte tämän kaiken, kun te ole valmis myöskään leikkaamaan? Mistä se talouskasvu tulee? Työllisyys. Ja myöskin itse asiassa talouskasvu Suomessa on vuosikymmeniä perustunut koulutukseen, se, että me ollaan ihmisiä koulutettu. Meidän on edelleen lisättävä ihmisten koulutusta, koska meidän isoin työvoimapula johtuu nimenomaan osaamisen puutteesta. Mm. Eli koulutukseen me halutaan laittaa lisää rahaa. Myös niin kuin lyhytaikaisen koulutukseen, eli työttömien nopeaseen kouluttamiseen, nyt vaikka akkuteollisuuteen, johon nyt syntyy työpaikkoja, tai sitten ihan korkeakoulututkinto. Selvä. No koska tämä kantaa hedelmää? Mitä mä Jallis on? Mä sanon nyt sen, että TKI-investoinnit, meillä ei ensinnäkään sitä rahaa vielä budjetoitu mihinkään. Se lisää meidän valtion velkoa. Se on siellä teknisessä kehyksessä. Niin, mutta se ei vaikuta. Me puhutaan ensi vaalikaudesta. Nämä TK-investoinnit tulee vaikuttaa 5 tai 10 vuoden kuluttua. Se on ihan tyhmää myydä ihmisille semmoista ajatusta, että TK-investoinnit tulee taittamaan meidän velkaantumista, koska ne ei vaikuta moneen vuoteen. Me puhutaan ensi vaalikaudesta. Ensi vaalikaudella meidän on pakko leikata. Ei me tuolla teidän vasemmistopolitiikalla pärjää. Myös valtiovarainministeriö sanoi, että 2 vaalikautta tarvitaan tämä julkisen talouden tasapainottamiseen. Me ollaan sitouduttu siihen, me ollaan esitetty siihen sekä sopeutusta, mitään. Me ollaan esitetty niin sopeutusta kuin myös keinoja, joilla julkista taloutta vahvistetaan talouskasvua ja työllisyyden kautta. Millä se talous kasvaa, kun se lähtee lamaan nyt? Niin miten nyt ennustetaan lyhyttä ja ohimenevää taantumaa. Ai se menee ohi. Niin, ennustetaan, en minä tiedä miten. No niin hei, hyvä herra, viimeinen kysymys. Mun Harkivutassa nostaa toistuvasti tämän taantuman esiin. Niin. Tietysti myös voidaan esittää kysymystä, kuinka järkeä on tehdä massiivisia leikkauksia, kun mennään taantumaan? Miten vastaat siihen lyhyesti? Ei massiivisia leikkauksia. Semmoisia leikkauksia ei saa tehdä, jotka vaikuttaa talouskasvuun. Ja sitä paitsi, niin nyt on tilanne semmoinen, että meillä tulee, me korot lisääntyy, meillä kaikki kustannukset lisääntyy. Eli meidän talous supistuu automaattisesti seuraavien vuosien aikana. Niin en mä voi lähteä myymään vaalilupauksena talouskasvua semmoisessa tilanteessa, että se taittaisi velkaantumisen, kun ei ole tulossa mitään talouskasvua. Hyvä. Tähän vielä Matias saa vastata. Suomessa on yritetty julkista taloutta tasapainottaa aina leikkaamalla laskusuhdanteessa. Ja sehän on ollut virhe. Se on pahentanut meidän taantumia ja lamoja. Nyt me ei voida tehdä sitä samaa virhettä. Mutta me ei veroja. Me ei tehty sitä pandemiassa ja me ei olla tekemään sitä nytkään. Mutta sen takia veroja. Sen takia tämä sopeutus ja julkisen talouden tasapainotus pitää sitoa suhdanteisiin. Jos ollaan noususuhdanteessa, niin on paljon helpompi. Selvä. Mutta ei ne teidän pilvilinnoilla mihinkään. Kiitoksia herrat tästä keskustelusta. Kiitos. Ja ensi viikolla jatketaan.